No me ollaan täällä pop-up-teatterilla. Nyt se nuorisomusiikki sieltä hiljemmalle taas. Eli viikko 10 on kyseessä. Se on hiihtoloma viikko. Kaikki tulee pop-up-teatterille. Tiistaina 7.3. Niin täällä on Törmikosken Ella. Pop-up kuvataide työpaja. Kello 10-15. Ja keskiviikkona sitten 8.3. Ella jatkaa silloin samaan aikaan. Joo, ja sinnehän voi ihan tulla siksi aikaa kun huvittaa. Tai jos minuutin haluat piirustaa tai raputtaa tai mitä ikinä siellä haluatko tehdä, niin se käy. Tai jos haluat olla sen monta tuntia, niin sekin käy. Ja sitten illallahan meillä on tämmönen Poiketa Herranen aika, heillä on ensi ilta esityksestä Voimatarina. Keskiviikkona 8.3. kello 19. No niin. Ja sitten ollaankin jo torstaissa 9.3. niin se viikkoriettä, kun meillä on hauskaa. Siellä on taas Voimatarina kello 19. Että voi tulla uudestaan katsomaan tai ensimmäistä kertaa katsomaan. Perjantainahan meillä on 10.3. sitten luvassa Rosa Kansalan piirustusnurkkaus kello 13-15. Hän on myöskin ihana nainen. Siellä voi hänen kanssaan kappitella tai jutella tai itsekin kokeilla varmaan taiteella niin kuin yleensä. Ja sinnehän on sitten vapaa pääsy. Kyllä. Että näin. Ja sitten illallahan me jatketaan tämä Voimatarinan kanssa. Eli heillä on jälleen esitys kello 19. Sinne tervetuloa kai. Ja lauantainahan näitä voimatarinoita on ihan kaksin kappalein kello 15 ja kello 19. Ja sunnuntaina 12.3. Törmikosken Ella palaa, mutta tällä kertaa hänellä on tällaista hommaa kuin elävä malli kohtaa teatterin. Eli siellä on ajatus, että meidän ihmisen teatterin ihanat nuoret ja petreät mallit olen. Älä häiritse, kun me kuvataan videoblogia. Siellä nuorina ja kauniina malleina tehdään semmosia teatterillisia asioita, mitä voi. Ja sitten kello 17.00 on taas voimatarina ja voimaa teillekin ja ei yhtään voimaa heille sitten. Eikä tällä viikolla on paljon tarjolla taidetta ja voimatarinoita, niin tulkaahan käymään, kyllä.